Ymmärrän seuraukset itselleni ja olen pahoillani. Kertoisit ensin ihan omin sanoen. Miten muistat asian? Peräsin aamulla asuntolasta järven päässä. Sen jälkeen menin kouluun. Kouluun siellä oli traktorikurssi, kun tuossa kiinteistöhoitajaksi opiskelin. Minulla oli työharjoitteluauto, Mazda-merkkinen. Mentiin City Marketin, Järvenpään City Markettiin. Ostettiin sieltä 24 oluttölkin pakkaus. Ja minä menin sitten kaverille, niin puhuttiin kaikenlaista, että mitä viikonloppuna voisi tehdä. Ja sitten lähdin kotiin. Sitten heräsin siihen, kun oli postiin tullut harrastustarvikkeita. Sitten minä hain Paavolon valintatalosta jotain syötävää. Ja sieltä mennään illalla ulos. Siinä porukalla juotiin niitä oluita ja edelleen televisiota siinä ja puhuttiin kaikenlaista. Ja sitten me päätettiin lähteä tuonne Hyvinkään kaupunkiin päin. Meitä oli yhteensä siinä 5. Toinen kaveri sanoi, että ottakaa paini. Ja minä sanoin sitten hänelle, kuka sitä ehdotti, että otetaan me paini sitten. Painittiin siinä ihan kunnolla. Ja hän otti minusta semmoisen lukkoottelun. Ja minä sanoin, se kysyi, että luovutatko. Minä sanoin, että en luovuta, että vähän neuvoin. Sitten hän luovutti. Ja minä olen sitä tosi vihainen. Menin suoraan varastoon ja otin sieltä rautasahan. Ja menin siihen eteiseen, missä se asekauppi on. Ja juuri kun mennään siihen rupeaa sitä sahaamaan, niin sitten mä näin, että siinä on nuppineulalla avain kiinni siinä kaapissa. Sieltä asekaapista 3 asetta. Ja sitten otin niin sopivia patruunoita. Sitten otin vielä sieltä puukunkin. Otin skootteria ja lähdin ajamaan. Ja kerkisin ajaa noin kilometrin verran, kun kaadun sillä skootterilla. Sitten ajoin taas noin kilometrin verran. Niin tuli mieleen, että ammuin sillä aseella metsään. Sitten minä ammuin sillä metsään. Sen jälkeen ajoin taas noin kilometrin verran, kun kaaduin. Sitten kaaduin sillä lailla. Ja ne aseetkin lensi sinne pojaan. Sitten siinä vaiheessa minä muistan, että kysyin itseltäni ääneen, että mitä hittoa mä teen. Olin tulossa keskustaan, niin siinä kymppitalon kohdalla jotenkin, niin sitten tuli mieleen, että pysähdyn siihen. Käveltyä, niin huomasin siinä tikkaat ja nousin ne tikkaat ylös. Ja kun olin siellä katolla, niin sitten siellä nipasti ne hirroskyväriin. Panokset ja sekä soitin sille, että tuli siellä katolla mieleen, että minä se on niitä tavaroita, mitä niitä, se oli virittämässä niitä. Sitten tuli vaan mieleen, että olin sanonut, että saat ne kaikki. Muistan, että minulla oli siinä se kännykkä, niin kuuntelin musiikkia sillä kännykällä. Sitten minä otin se vianoiskivääri ja katselin sen kiikarin läpi. Jonkun aikaa sinä katselin ja sitten minä painoin sitä leipasinta ja muistan, että tähtäisin sen ensimmäisen latoksen päähän. Sitten minä jatkuin sitä ja minulla oli ollut tarkoitus, että joten kun oli niin huono olo siitä ollut sitä painista, että se mukaan auttaisi jotakin siihen. Ammun useita 10 laukauksia sillä pienuskiväärillä. Sen takia vaihdoin siihen isompaan aseeseen, koska huomasin, että ei ollut mitään merkitystä sille, että sillä ampui. Olin sanonut aikaisemmin, että tapahtui jonkun. Sitten vaihdoin siihen isompaan kivääriin ja sillä muistan 2 laukausta. Kaljuumiehen muistan, että ammun ja sitten tuli poliisiauto ja muistan, että häntä tähtäsi.
Ammuin.